et saa nikotiinia, ota nikotiinia. Siis kyllä saan taas hermoromahduksen. Saa elinvaikeeta. Pelottaa. Siis aivan järkyttävä päänsärky. Tästä on aivan kamalaa. Mulla tekee mieli älyttömästi. Mulla vaan tulee tommosia kohtauksia. Siis mä oikeesti mietin just äsken, että mä luovutan. Mitä vittua? Siis mietin vaan, että oisin laittanut biitin jo kauan sitten huuleen. Mut mä yritän muuttua niin paljon. Se on vaan niin vaikeeta silloin kun tää kaikki loppuu. Huomenta. Kello on nyt 5.15 maanantaina. Sain unta kumminkin. Nukuin ihan hyvin. Ei kun vaan nousemaan ja tekemään asioita. Moi. Mun nimi on Andrei. Mä oon 20-vuotias ja mä aloitin nikotiinin silloin kun mä olin 16. Tällä videolla tuutte kuulemaan vahvan kielenkäyttöä ja fyysistä ja henkistä kärsimystä. Mä haluan etenkin varoittaa mun perhettä, että tuutte näkemään musta semmosen puolen, mitä ette varmaan halunnut nähdä. Mutta lupaan muuttua tämän videon aikana. Tervetuloa mun dokumenttiin. Nyt ollaan käyty suihkussa, pesty hampaat ja muut asiat nyt tehty. Nyt mä alan tekemään aamupalaa, tekemään vähän kahvia ja valmistaudun lähtöön. Pahin asia tässä aamussa on se, että oikeastaan koko aamu, kaikki aamuasiat muistuttaa mua nikotiinin käytöstä, kuten kahvi ja ruoka, koska mulla on tapana vaan ottaa nikotiinia kahvin kanssa. Ja tällä hetkellä mulla ei ole tarvetta nikotiinille, ei tee mieli, mutta mua suorasanaisesti ärsyttää ja harmittaa mennä töihin, koska mä en yhtään tiedä mitä mulla on edessä. Minkälainen päivä mulla on edessä. Varmaan kasvojen perusteella mä oon vaan nyt jo done. Noniin, eli mä oon nyt lähdössä töihin. Ja mä olin silleen, että joo, että mulla on kaikki mukana ja joo, no ei ollut kiekko puuttu, mutta joo, taas unohtui, että en ole käyttämässä mitään nikotiinia, joten ei mitään, tehdään lähtöä nyt. Joo, eikä kaikki mukana sitten. Joo. Pelottaa. Ensimmäisenä mitä mä näen, kun mä saavun autoon. Se oli eilisestä jäänyt tänne näin. Houkuttelee vaan aivan liian paljon. Kyllä. Mä otan nyt neelikoita. Tai siis neelikan. Tällä hetkellä Asteikolla 0–10, kuinka paha tää on, niin tällä hetkellä varmaan 4. Tiedän, että tää pahenee. Mä osaan kontrolloida hyvin sitä mun halua. Mä tiedän, että se halu vaan kestää sen minuutin, 1,5 minuuttia, ja sit mä unohdan sen. Mut se ei oo niin helppoa. Se on ehkä pisin minuutti mun elämän aikana. Että ei. Joo, mä en edes oo ehtinyt aloittaa työpäivää ja mun teki mieli. Siis tää on oh my.
Asteikolla 0–10, kuinka paha tää on, niin tällä hetkellä 4. Tuntuis sanoa, että mä en olettanut, että se olisi näin vaikeeta, mut sit samalla mä olin valmis tähän. Mä voin sanoa suoraan nyt, että tää päivä ensimmäinen on vähän tämmönen outo. 7 minuuttia, mulla alkaa työt. Mä kuvaan tämän dokumentin ensin niin, että mä kuvaan teille 5 päivää mun arkielämää ja sitten mä kuvaan teille pätkissä. Mä todella toivon, että te nautitte tästä dokkarista. Töiden jälkeen mä päätin tehdä iltapalaa. Mun fiilis oli aika tyhjä töiden jälkeen, koska tää oli se ensimmäinen päivä ilman nikotiinia. Mä pärjäsin kyllä yllättävän hyvin, mutta mä en tiedä, minkälaisia ne muut päivät tulee olemaan. Mä katoin vähän lätkää, harhautin mun mieltä heti. Loppuilta ei ollut mitenkään ihmeellinen. Mä tiedän, että tulevaisuudessa ne päivät tulee olemaan vielä vaikeampia. Hyvää yötä. Nikotiinissa ei ollut melkein mitään positiivista, enemmänkin vain negatiivisia asioita. Ainoa positiivinen asia oli se, että mä sain akun ladattua, mutta se ei ollut se todellinen akun lataus, vaan se sai mun akun entistä enemmän alas. Nikotiini tuotti mulle stressiä, etenkin ahdistusta. Ahdistus oli kaikista pahin. Mä kamppailin ahdistuksen kanssa monta vuotta, mutta nyt mä voin sanoa, että tämän videon aikana mä tuun voittaa en vaan pelkästään sen nikotiinihalun, vaan myös ahdistuksen. Kello on 9:30. Day 2. Mä join kahvia. Vissiin join kahvia, oh my days. Kiva, mä oon nyt duunissa ja mä menen duuniin ja mä unohdetaan maailman tärkeimmän asian on puhelin, työpuhelin jonnekin. Tämmöisiä mun tapahtuu koko ajan, mä unohdan kaikki, mun aivot ei pysty keskittymään mihinkään. Ei mihinkään. Mä oon nyt puolesvälissä mun työpäivää ja mulla on ihan hirveä fiilis. Mä en oikein jaksa. Mun tekee mieli älyttömästi. Autossa on oikeastaan pahin, koska autossa mä oon aina käyttänyt. Mun mieliala alkaa Mun mieliala alkaa heikentyä. Mun täytyy puhua tämmöstä selkokieltä, että minun aivot ymmärtäis. Noin 4 tuntia vielä ja sitten off. Siis mä kans huomasin, että mua ärsyttää kirjoitusvirheet tosi paljon. Jännittää vähän muut ihmiset. Toki en uskalla kuvaa. Ei ketään hississä. Ei ketään. Joo, eli siis mä huomasin, että mä olin kirjoittamassa ja sit autocorrect ärsytti mun niin paljon. Siis vaan tulee tommosia kohtauksia. Mä vaan olin silleen. Kello on 20:43 ja minä pääsen töistä ihan pian. Päivä on pulkassa. Päivä on ollut mahdoton. Aivan mahdoton. On tehnyt aika paljon mieli. Mutta juu.
Siis mä oon nyt huomannut, että syöminen auttaa tosi paljon. Mä jatkuvasti syön jotakin. Mä pistän suuhun kaikkea. Joo. Mä syön jatkuvasti ja mä en pysty lopettamaan. Mulla on jatkuva nälänhätä. Tekee mieli jotain hyvää suklaata, NS-kaloreita vaan pitää laittaa naamaa. Se auttaa, purkan jauhaaminen auttaa. Mut on edelleen, esim. Nytten on kauhea halu. Se on aina se minuutti, se ei oo mitään muuta. Sitten se halu katoo ja sä alat keskittyä johonkin muuhun asiaan. Mä käyn nyt suihkussa ja sit varmaan en tiedä mitä sitten. Mä oon just menossa nukkumaan ja mulla oikeesti tekee niin paljon mieli. Tuo on vasta päivä 2. Mulla on 2 puolta. Mulla on se hyvä ja paha puoli. Ja hyvä puoli on silleen, että joo, et sä tarvii nikotiinia. Ja toinen paha puoli on, että joo, että sä oot nuori. Ei se... Ota nikotiinia. Mut ei. Mä vaan haluun sitä, mä haluun sitä. Mut mä en saa sitä. Mä en saa. Päivä 3. aloitin siivouksella. Aloin tekemään aamupalaa ja aloin harhauttamaan mun mieltä melkeinpä heti. Mielen harhauttaminen on tärkeää lopettaa nikotiinin. Oon huomannut, että mun keino on siivota ja pitää koti puhtaana. Mä rakastan yli kaiken siivota ja pitää kotia puhtaana. Varsinkin tää hetki mulle oli tosi tärkeä, koska muistaakseni mä en kertaakaan ehtinyt edes miettiä nikotiinista. Mä olin valmis jokaiseen hermoromahdukseen, jonka mä tuun saamaan tällä matkalla. Tein puurot, valmistauduin päivään ja lähdin töihin. Mutta pahin asia on se, että mä en osaa odottaa, milloin ne hermoromahdukset tulevat. Siis kyllä saan taas hermoromahduksen. Mä en jaksa, tää on aivan vaikeeta. Siis mä saan oikeesti... Siis nyt on aivan 10/10. Siis mä halusin mennä oikeesti ostamaan kaupasta, mutta ei. Parasta tässä on, että kukaan ei näe tätä. Siis kukaan ulkopuolinen ei näe tätä. Ei kaverit, ei perhe, ei kukaan. Mut välillä vaan tulee semmosia hermoromahduksia julkisilla paikoillakin. Et mä en voi kontrolloida niitä. Mä en vaan... Okei, nyt on päivä 4 ja mä heräsin isolla päänsärryllä. Siis aivan järkyttävä päänsärky. Ja silloin kun mä ajoin töihin, niin mua alkoi oksettaa. Mut joo. Mistä muustakaan tää voi johtua kuin tästä nikotiinittomuudesta. Tästä on aivan kamalaa. Mut mulla on 2 minuutin päästä työt. Mulla on vaan pakko mennä. Katsotaan, jos mä ehdin päivittelemään mitään. Okei, mä oon aloittamassa mun työpäivää. Siis alunperin mä oletin, että se päänsärky voisi johtua lack of sleep. Ei, mä en oo nukkunut tarpeeksi. Mut sitten mua vaan alkoi oksettaa out of nowhere. Ja sit mä tajusin, että ehkä tää on vaan tästä nikotiinista. Tai että en oo käyttänyt nikotiinia. Ei haittaa. Nyt on olo parantunut. Se ei kestä kauaa. Se on varmaan just se minuutin. Mä en tiedä yhtään. Mä en oo perehtynyt tähän asiaan yhtään. Nyt on hyvä sää. Nyt on oikein hyvä sää. Tänään luvattiin lämmintä. Mun mielestä lämmintä.
Eli day 4 lähtee tästä. Nyt on oikeastaan jo paljon parempi fiilis. Aurinko paistaa ja ei oikeastaan enää saatu päähän eikä oo huono olokaan. Tästä on tullut hyvä päivä. Ainakin mä toivon niin. Päivä kohta pulkassa. Siis te varmaan ihmettelette, miksi mä vaan kuvaan koko ajan hississä ja autossa, koska mä en oikeesti asu missään muualla kuin hississä autossa. Toi on vaan fakta. Mut tänään ohjelman nimenä on Badel. No watch, no diamonds, no watch, good timing, yeah. New watch, no diamonds, no watch, good timing, yeah. Need no middleman, I'm the man to man, send it in. I like what I like, me, I know my rights is sipping in. I like having fun, I do what I want, it's what it is. For my son and son, for my daughters, yeah, it's for my twin. I work through the night, I do what I like, get a check, I go for the ride. I've been down the ride for the win, still move on the hush, never run for none. I face my fears, I just drop a 9 month to month, still from year to year. New watch, no diamonds, no watch, good timing, yeah. New watch, no diamonds, no watch, good timing, yeah. I'm sporty and rich, I'm sporty and rich, I'm sporty and rich. Do it again, again, again. I'm sporty and rich, I'm sporty and rich, I'm sporty and rich. Do it again, again, again. Get some checks. Skip it up and down up. Round 2. Padelit pelattu. Mun mielestä oli ihan hyvä peli. Mut todellakin huomas, että mun hermot ei vaan pitänyt. Mä hermostuin niin helposti. Ja mä vaan koko ajan räjähdin. Mä en vaan pystynyt kestämään sitä. Mä en tiedä miten mä selittäisin sen teille, mutta te tunnette kun te pikkuhiljaa kiihdytte kun no tavallaan teidän se lämpö kasvaa päässä ja että se mittari vaan räjähtää, mutta mun lämpö kasvaa niin nopeasti, että se vaan räjähtää heti, se vaan niinku semmonen ydinpommi niinku. Mut niin, joo. Nyt on day 5. Mulla on ihan ok fiilis. Aamulla mulla oli vähän heikko fiilis. Herääminen on raskasta. Mä oon huomannut, että mun unenlaatu on parempaa. Siis oikeasti parempaa. Se ei oo vaan... Siis se on oikeasti muuttunut. Ja sen huomaa. Mä saan paremmin unta. Mä en herää enää öisin. Ennen mä heräilin öisin. Mulla oli vaikea nukahtaa. Koska mä otin ennen nukkumaan menoon nikotiinia. Ja nikotiinihan
nostaa sun verenpainetta ja sykettä, unen saanti on sitten vaikeeta. Se on ihan ilmiselvä asia. Nytten on 6. maaliskuuta, kello on 12.00. Eilen mä olin vähän seikkailemassa mun kavereiden kanssa Metikössä. Me oltiin vuorikiipeilemässä. Siellä oli jääliukumäet. Yksinkertaisesti jäätä, eikä me päästy ylös sitä mäkeä, koska se oli vaan niin jäässä. Tässä on pari kuvaa, mihin me mentiin sen jälkeen. Mäkin rentouduin siinä, sain vähän ajatuksia muualle kuin siihen nikotiinihaluun. Joten eilen oli aika hyvä päivä. Ja huomaa heti sen eron, kun paistaa aurinko. Mieliala vaihtuu, mutta sitten taas on niitä päiviä, kun on pilvistä. Se pilvisyys saa mun mielialan oikeasti niin nopeasti alas. Ja mä tarviin heti sitä nikotiinia. Tää on edelleen vaikeeta. Mä koitan keskittyä ja harhauttaa mun mieltä johonkin muualle. Se on onnistunut, mutta sit kun mä oon yksin kotona, se on älyttömän vaikeeta. Silloin kun mä en tee mitään, mä istun sohvalla, oon vaikka puhelimella, se on älyttömän vaikeeta. Se on ihan sikavaikeeta. Kuten mä aikaisemmin kerroin, nikotiini vaikutti muhun negatiivisesti. Ja jollain tapaa myös positiivisesti. Mut kerroin siitä ahdistuksesta, niin nikotiini oli se tekijä. Ja alussa mä en uskonut siihen, että nikotiini olisi voinut olla se tekijä, mutta se todellisuudessa oli se ahdistuksen luoja. Ja välillä mä käytin niin vahvaa nikotiinia, että mua vaan alkoi pyörryttää ja oksettaa. En tiedä miksi mä aloin totuttelemaan vahvempaan nikotiinituotteeseen, mutta kohta kaikki on loppu. Voiton sitten väärinpäin. En sit ymmärrä miksi tässä ei oo ohjeita, miten tätä tehdään. Ja joo, tässä on näin tämmöiset kuvat. Siitä niin sit tekemään. Ymmärrä. Kuka oikeesti antaa tämmöisen työkalun? Miksi tehdä semmosia niinku mitä Siis miksi sä käyttäisit? Sit sano vielä mun täytyy käyttää tätä, että mä saan sen pois. Siis kattokaa nyt. Kui hankalaksi tää on tehty. Vaan että mä saan tän pois. Joo, laitoin sen niin väärinpäin. Aivan mahtavaa. Vittu 6 tällaista. Siis mietin vaan, että oisin laittanut biitin jo kauan sitten huuleen. Tämmöstä tekee. Siis kuka tällaista keksii? Se aivan sontaa. Siis, miten mun menee tää käsi? Onko sit helpompi pitää tällä ja... Vittu ei ole. No nyt tää paska pyörii, mut sit tää ei pyöri. Sitten... Tällaista tekee. Mitä? Siis mitä mun täytyy tehdä? Mä en saa tätä pois. Yeah, no shit, Sherlock. Tulin just töistä ja alan tekemään tällaista. Iskä tulee auttamaan oikeasti. Siis mä oikeesti mietin just äsken, että mä luovutan. Nyt on day 12. Tänään on ollut oikeesti tosi tosi aktiivinen päivä. Silleen, että mä oon käynyt salilla, mä oon mennyt pelaamaan padelia ja tehnyt kaikkea. Mut sit kun tulee himaa, niin se on vaan se on niin perseestä. Siis se on... Mä en tiedä mitä.
Mun täytyy oikeesti viettää koko ajan jonkunkaan aikaa, että vaan mä en mieti sitä. Mä niin haluisin luovuttaa, mä niin haluisin ottaa sen pussin. Tää on niin vaikea, tää on niin perseestä. Mä en edes tiedä mitä mä tehdään. Tää on perseestä. Okei, siis nää Fishermanit on oikeesti pelastus. Mä heti otan suuhun Fishermanin ja mulla on paljon parempi fiilis. Tai ei paljon parempi, mutta ne auttaa. Tää nikotiini lopettaminen on hankalaa. Se on niin hankalaa, että se näkyy musta sillä tavalla, että mä satutan muita ihmisiä. Ja joskus mä en edes itse huomaa, että mä satutan ihmisiä. Se vaikuttaa mun mielialaan niin paljon. Se on mennyt näin. Mä oon niin pahoillani niitä kohtaa, ketä mä oon satuttanut. Ja pahinta tässä nyt on, että mä oon satuttanut niitä ihmisiä, ketä mä oikeesti rakastan. Ja jotkut heistä ei edes tiedä, että mä käyn tätä läpi tällä hetkellä. Mä toivon, että te näette tämän videon ja ymmärrätte sitten. Mut mä yritän muuttua. Mä yritän muuttua niin paljon. Ja se on vaan niin vaikeeta. Mut mä tiedän, että mä katon tän videon ja mä ymmärrän, että kaikki on ohi. Silloin kun tää kaikki loppuu. Mä oon älyttömän pahoillani. Mä oon valinnut tän tien ihan itään. Ja te, jotka tällä hetkellä käytätte nikotiinia, se on teidän oma päätös. Ja te tiedätte, mikä on lopputulos. Joko se on tää vaikea tie lopettamalla se, tai sit se on joku muu myöhemmin ilmenevä asia. Just a symptom of a heart filled with doubt. 'Cause when I start looking in, Syy, miksi mä halusin lopettaa nikotiinin, on, koska mä olen kristitty ihminen. Mä en halua tuhoa mun kehoa käyttämällä vieraita aineita. Ja etenkin mä en halua tulevaisuudessa minkäänlaista sairautta, kuten syöpää. Mä päätin lopettaa nikotiinin 2025 ja mä oon suunnitellut tätä videota siitä saakka. Mä haluan vielä sanoa, että mä pistän itteni vielä vaikeammalle tielle. Mä tuun muuttamaan itseni sillä, että mä urheilen ihan täysiä. Mä menen juoksemaan monia kilometrejä ihan täysiä, että mua sattuu. Joten kaikilla mahdollisilla keinoilla mä aion tehdä mun luonteeseen muutoksen ja tehdä kipeätä hyvällä tavalla, urheilemalla, kylmät suihkut. Tää on iso muutos mun elämään. Tää on kärsimystön tie. Mä kärsin ja mä tuun kärsimään. Mä oon pahoillani. Mä kuvasin ton timelapsilla. Ja mä oletin, että mä voisin puhua teille samaan aikaan siinä, mutta se ei onnistunut, koska se video on ihan älyttömän nopea ja se ei onnistunut. Mutta siinä alussa mä selitin teille, että testaan syödä näin ison annoksen ruokaa ja haluan testata, että tekeekö mulle mieli nikotiinia sen annoksen jälkeen. No nytten olen tässä vaiheessa 95% olen syönyt tästä
siitä ateriasta. Ja ei tee mieli nikotiinia. Ei, vaan mun tekee mieli mennä nukkumaan. Mä oon aivan loppu. Mä olen aivan loppu ja haluan syödä tämän loppuun ja mennä nukkumaan. Me ollaan day 21 tällä hetkellä ja mä huomaan eroa mun mielialassa. Mun mieliala on kohentunut. Siis oikeesti. Mä oon pikkuhiljaa alkanut muuttumaan. Mä en oo niin kiukkunen kuin mä voisin olla. Mä oon paremmalla tuulella. Todellakin on paremmalla tuulella. Mä jaksan tehdä paljon enemmän asioita, mitä mä nykyään jaksoin. Mulla on energiaa päivässä. Varmaan koska mä nukun paljon paremmin, mitä mä ennen nukuin. Mä oon tosi iloinen ja ylpeä itsestäni, että mä oon päässyt näinkin pitkälle. 21 päivää. Ja todellakin mennään vielä eteenpäin. Siis varmasti mennään eteenpäin, koska on päiviä, jolloin mä hermostun ja on päiviä, jolloin mulla tekee mieli sitä vielä. Mutta ne halut on paljon lyhyempiä, mitä ne ennen oli. Mä vaan ajattelen sekunnin sitä ideaa, mutta mä tiedän, että mä en voi ottaa sitä, joten mulla on turha ajatella, vaan mä menen eteenpäin mun päivässä ja unohdan sen koko asian. Ja toi varmaan tapahtuu kerran päivässä tai kerran 3 päivässä jopa, voisin sanoa. No ei tässä nyt niin paljon mennyt aikaa, mutta mulla on mennyt hyvin. Ja jatketaan. Tää oli ensimmäinen testi. Ja ei tee mieli nikotiinia. Ciao ciao bella. Okei, hei guys, mulla on semmonen juttu teille, että tänään mä heräsin 6, vaikka mulla oli vapaapäivä, ja mä aloin suoraan tekemään asioita, kuten siivoamaan, ja mulla oli hyvä vibe. Mä aloin... mä katoin tonne noin, koska mulla oli kauhea määrä roskapusseja siellä. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pussia. Roskapusseja on 6. Miten mahdollista? Mutta nyt on kello 12, oikeastaan 12:30 jo, ja mulla on tosi hyvä fiilis. Tänään mulla ei oo mitään kiukkukohtauksia ollut, ainakaan vielä, koska olen menossa tänäänkin pelaamaan padelia. Ja varmasti tulee kiukkukohtauksia, mutta en kuvaa valitettavasti teille sitä padelia. Mutta hei, kattokaa tätä. Siis... Lounas on valmis ja minä menen syömään kohta. Kattoo, konnichiwa. Nyt kun mä syön tässä samalla, niin mä voin kertoa teille, että ne roskapussit, niitä ei, siis mun kotona ei ole noin paljon roskaa. Mä en oo vaan jaksanut viedä niitä pari päivää. Mut tänään ne on tullut 3 roskakoria. Vitsi. 3 roskapussia, koska mä siivosin kaapit. Aina pitää kuvata teille jotain. Aina pitää kuvata. Saa mitään tehdä rauhassa. Tadaa! No te piti nähdä kyllä ennen, miltä se näytti ennen. Tuo näyttää nytkin varmaan tosi sekavalta. Mut siis nyt on clean mun mielestä. En tiedä teistä. Jotkut teistä on varmasti paljon puhtaampia ihmisiä kuin minä. Mutta me syömme. Mä koitan. Mulla on tämmöiset baarituolit ja niiden kanssa ei pääse mitenkään tähän pöytään istumaan normaalisti. Mutta jatketaan syömistä. Nyt on aika. Nyt on aika fyysiselle kärsimykselle. Henkinen on käyty läpi ja tästä se lähtee. Onko tämä viimeinen steppi? Mä en tiedä. Mä en todellakaan osaa sanoa. Mä toivon. Koska nyt on day 27. Mä en itekään pysy enää perässä, mikä päivä on. Mutta ollaan selvitty tähän saakka. Ja arvatkaa mikä häämöttää. Tuolla nurkan takana häämöttää day 30. Ja mä haluan just sinne. Mä pyrin sinne ja mä oon niin lähellä. Mä en luovuta enää. Mä en oo pitkään aikaa miettinyt nikotiinia ja mä oon todella iloinen. Mä voisin jo sanoa, että ehkä mä oon jo päästänyt irti siitä kaikesta. Mut täytyy vielä odottaa. Todellakin täytyy vielä odottaa. Mutta fyysisellä kärsimyksellä mä tarkoitan urheilua. Mä urheilen siihen saakka. Mä oon ihan loppu. Mä
Mä oon aivan loppu. Mä urheilen sen takia, että mä voisin harhauttaa mun mieltä. Vaikka mulla ei ole nyt lähiaikoina tehnyt mieli nikotiinia, mutta mä silti harhautan mun mieltä. Että mä en vahingossakaan päädy siihen nikotiiniin. Koska ei ikinä tiedä, mitä tapahtuu. Pahimmat tapaukset nyt tässä lähiaikoina on ollut, että mä näen ulkona kiekkoja. Mä näen työpaikalla nikotiinipurkkeja, jotka houkuttelee mua. Mutta mä sanon, että ei. Kaverit käyttää nikotiinia, ihmiset käyttävät nikotiinia jossain ulkona. Mä katon niitä ja kyllä mä oon silleen välillä, että voispa tehdä mieli. Tai voispa itekin. Mut ei. Mä osaan jo kontrolloida itseäni ja osaan sanoa ei, mikä on aika tärkeä asia. Mutta nyt fyysinen kärsimys alkaa nyt. Let's go. Nyt on salin aika. Mä oon nyt aikaisemminkin käynyt salilla, mutta mä nyt päätän kuvaa tän teille. Teitä varten. Te voitte nähdä tän koko prosessin läpi ja oppia ja seurata näitä steps by steps ohjeita. Eikö niin? Joten siinä, joka olet lopettamassa nikotiinia, niin katso nämä vinkit. Älä oikeesti kato. Please. Lopeta nikotiini. Et sinä tarvitse sitä. Nyt susta tuntuu siltä. Mutta sitten, kun sinä oikeasti ymmärrät, vähän ajan jälkeen, noin 30 päivää, niin kai sä sitten ymmärrät. Meillä oli ihan hyvä treeni, mutta toi. Vähän laiskaarika. Ansa te digil hyvi, mä ihan ylpeä ansasta. On. Älkää polttako rääkin, se ei teet hyvää tee. Veren kertomana ihan piuamu. Edent, mulla ei oo sääntöä sillä. Tervetuloa minun kokkikouluun. Tässä on todella karvainen porkkana. Me aloitamme kuorimalla porkkana tähän pussiin. Kuorinnan jälkeen minä pilkon porkkanan, mutta tämä pilkkominen täytyy olla todella nopea, että porkkana tajuaa, että sitä käsitellään oikein. Tässä on muita vihanneksia myös. Meillä on selleri ja porkkana. 2 ainesosaa vain tähän keittoon. Tuossa alhaalla näkyy myös kana ja sipuli. Ne keittyvät tunnin. Okei, sori guys, mun täytyy laittaa kamera lataukseen. Kyllä. Äiti, olen todella pahoillani, että laitan perunaa, mutta peruna minun mielestä kuuluu. Tässä on peruna. Minun ystäväni kertoi, että hän syö raakaa perunaa. Kerran venäläisenä minä maistan perunaa. Ei, tämä ei maistu hyvälle. And cooked hot
potato. Горячая картошечка. Ой, ай. Fublin. Kyllä selleri on hyvä. Selleri on kaikista paras vihannes minun mielestäni. Selleri aina maistuu hyvälle. Sitten laitetaan valkosipulia. Tämä kuuluu minun reseptiin myös. Äitini ei laita valkosipulia tähän keittoon. Me tarvitaan valkosipulimurskaaja. Yleensä minä laitan 2 valkosipulikynttä, koska se saa aromaattisen maun tähän keittoon. Laitetaan murskat vielä tähän vihannesten päälle ja sitten laitetaan kaikki yhdessä samaan aikaan keittoon. Mutta kokkina meidän täytyy pitää työpiste aina puhtaana, jotta työ sujuu paremmin. Tässä kohtaa laitetaan kanat lautaselle odottelemaan. Meillä on kyllä aika monta kanaa tässä joukossa. Kananoston jälkeen laitan sivun kanat. Ja sitten me laitamme meidän vihannekset keittoon. Muistakaa, porkkana, selleri ja jos haluatte perunaa, voi laittaa perunaa. Sitten laitetaan ruokailusikallinen suolaa. Sekoitetaan. Aina täytyy haistaa, maistaa. Ja kaiken lisäksi tämä keitto on aivan mahtavan makuinen. Tämä on taivaallista. Mua. Vielä kerran maistetaan. Mamma mia, mozzarella. Mua. Sitten vielä ripaus suolaa niin kuin italialaiset laittavat. Bam. Sitten totta kai vielä pippuria joukkoon. Ja aina maustamisen jälkeen maistetaan uudelleen meidän keittoa. Kyllä se on vain hyvää. Vielä kerran. Sitten me erotellaan meidän lihaluusta. Voila, näin se vaan käy. Nopeat kädet. Sitten ripottelemme meidän kanan tähän keittoon. Aina täytyy sekoittaa, jotta maku sekoittuu keittoon. Ja totta kai työpiste aina puhtaana. Kiitoksia, kun olit seurassa. Спасибо. Huomenta. Tänään on iso päivä. Tänään on day 40. Okei, mä oon kyllä tosi iloinen. Et nyt on oikeesti day 40. Mä en oo viikkoon miettinyt nikotiinia. Siis oikeesti mä en oo viikkoon miettinyt nikotiinia. Nyt voi sanoa, että we're done. Me tehtiin se. Mutta mä lupasin teille jotain. Let's go.
Okei, täällä on ihan sika kyllä. Mä oon varmaan myöhässä. Let's go. Salin aika. Siis mun sali on oikeesti niinku varmaan kilometrin mun talolta ja mä menen autolla. Kerran kun mennään juoksemaan ihan täysiin niin pitkälle kuin pystyy, niin täytyy olla vatsa täynnä ruokaa. Kello on... Tässä on 11.20 ja... Joo, mä oon tosi iloinen. Tosi iloinen, että mä oon päässyt tähän pisteeseen. Mä en ois uskonut. En todellakaan ois uskonut. Tää on se viimeinen vaihe. Mä tiedän sen, tää on se viimeinen vaihe. Mä juhlin tätä urheilemalla. Ehdittiin syödä, ehdittiin istuskelemaan, ehdittiin oman kahvit. Nyt se on menoks. Saa nähdä mitä tulee. Let's go. Mä oon valmis. Mä oon valmis lähtemään jumppaamaan. Joo. Mä oon vähän siinä pisteessä, että mä halusin luovuttaa. Mulla on mennyt nyt 36 minuuttia porrastreeniin. Ja toi on ihan hirveetä. Mä oon ihan hapois. Musta tuntuu, että mä en edes pysty kävelemään edes. Mut pakko mennä juoksemaan. Ei mulla ole muuta vaihtoehtoa. Niin hikinen fiilis. Ei mitään. Pakko vielä mennä. No niin. Eiköhän tää nyt saa riittää. Tommonen 42 minuuttia vähän päälle. Laitan kello vähän myöhemmin päälle. Nyt vaan juoksemaan jonkun verran mitä kerätään. Meillä on 1,5 tuntia aikaa ennen kuin meidän parkkikiekko loppuu. Mentävä. Keskeytetään tää treeni ja aloitetaan toinen treeni. Let's get it. No niin. Nyt lähtee. Ensimmäinen kilometri on takana. Keskivauhti on noin 7 kilometriä tunnissa. Mä otan tosi rauhallisia askeleita. Ollaan vasta juostu joku 8 minuuttia. On tässä vielä paljon juoksettavaa. Ollaan varttia vailla 1. Lähdetään kotiin tässä
2 aikaa. Ei saada parkkisakkoa. Juostaan nyt niin paljon kuin me pystytään. Tästä kyllä mitään 20 kilometrin juoksua tuu. Pitäis varaa koko päivä siihen. Kyllä väki on tosi hyvä. Mulla on vaan tosi kuuma ja mun täytyy ottaa takkiin pois, käydä autolla. Ja ottaa noin kengän pohjalliset pois, koska nehän oikein sattuu aika paljon. Saatte antaa mulle sen verran armoa, että mä saan kävellä nää ylämäet. Näillä ylämäellä, ei näissä ylämäissä kävele, ei kun siis juokse. 2 kilsaa täynnä. Keskinopeus 7,10. Sekä 170. 15 minuuttia juosta. Fiilis on yllättävän hyvä. Pystyisin kyllä vielä 3 kertaa tällaista juoksemaan. Mut mulla on ongelmana noin mun kengän pohjalliset. Niin hiertää tosi paljon. Tosi paljon. Jäädään tähän paussille. Hetkeksi katsomaan miten jo pohjille kuuluu. Mulla on nyt semmonen tilanne. Mä tulin takas autoon. Mä tulin ottaa takkiä pois. Ja mä tulin ottaa ulkohousut pois. Me mennään nyt juoksemaan shortseilla ja teepaidalla. Sama kierros läpi. Me ollaan nyt juostu 27 minuuttia, 3,30 kilsaa. Mä oon nostanut keskiarvonopeutta, se on nyt 8,22. Ja jossain kohtaa se oli 7. Mut riisutaan nyt vaatteet ja mitä? Kello on 1. Koetaan olla 2 nyt täältä takaisin. Let's go. Saadaan ehkä aikaiseksi 7 kilsaa. Ainakin yritetään. 4 kilsaa juosta. Mä nyt otin tää takin vaan pois. Mä en ois voinut laittaa autoa vai minnekään. Let's go. Yksi metri. Onko se tämä metri? Onko? Vaihdu nyt. En mä juossu. My disappointment is immeasurable. And my day is ruined. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Ja kävin juoksemassa niin paljon kuin mä pystyin. Oisin voinut juosta vielä enemmän. Mut mulla tuli toi vesikello tonne kengän jalan pohjaan. Ja se vähän vaivaa nyt. Kyllä se juostessa sit vaivaa aika paljon. Ei mitään. Mä oon tosi ylpeä itsestäni. On ollut pitkä reissu. Mä toivon, että musta nyt näkee, että mä oon oikeesti juossut enkä valehdellut teille. Joo, 7,06. Kyllä se tuli vähän myöhässä toi. Noin metrit tulee vähän myöhässä. Mutta we did it. Hello! Jutellaan vähän asioista. Mä haluan kiittää jokaista, joka on päässyt tänne asti. Mä tiedän, että tää video kesti tunnin. Mä oon just sulle kiitollinen, kun sä jaksoit katsoa tänne asti. Puhutaanpa vähän niistä asioista, mikä mussa on muuttunut. Aika moni asia on mun kehossa muuttunut ja mun päässä. Mun isoin asia mun kehossa, joka on muuttunut, ja minkä mä huomasin melkeinpä heti, ja mistä mä olin tosi ylpeä, on mun syke. Mun leposyke oli noin 70 silloin, kun mä käytin nikotiinia. Se on todella korkea. Mun leposyke on nytten 40. Tarkalleen 46.
Ja toi on aivan täydellinen leposyke. Mä en ois ikinä voinut edes uskoa, että mun leposyke tulee olemaan noin alhainen tai oikeastaan noin hyvä. Ja on monia muitakin asioita, mitä mä oon huomannut. Niin kuin mä kerroin videolla, mun unenlaatu on parantunut, mun mieliala kohentui tämän videon aikana. Ja monia muitakin asioita. Motivaatio syöksy ylös, mä jaksoin tehdä asioita, mä keskityin asioihin paremmin. Vaikka mä luulin, että mä en pystyisi keskittymään ilman nikotiinia. Mutta toisaalta mä pystyin jopa paremmin keskittymään ilman nikotiinia, joka oli aivan mindblow. Alussa, kun mä lopetin nikotiini, mä en pystynyt keskittymään mihinkään. Ja se oli ihan ymmärrettävää, koska mä keskityin siihen haluun koko ajan. Mutta nyt mä pystyn tehdä asioita ja mä oon paljon iloisempi. Mä sain mun rutiinin kuntoon tämän videon aikana. Mun rutiini on tosi tarkka ja mun mielestä tosi hyvä mulle. Mä herään tasan tarkalleen 5:30, 5:30, siinä 5:30, 5:30 paikkeilla. Ja sitten viikonloppuna mä herään viimeistään 9, yleensä 8 aikaa. Monta asiaa on muuttunut. Jopa sunkin kehossa moni asia voi muuttua, jos sä päätät tehdä tämän pienen muutoksen sun elämässä. Se kuulostaa isolta ja se tuntuu alussa tosi vaikealta ja isolta asialta. Mutta loppujen lopuksi sä tulet ymmärtämään, että se ei ollut niin iso asia. Ja se, mitä sä tarvitset nytten, se ei tule enää ikinä ole sun tarpeellinen asia. Mä tuun jatkamaan tekemään tänne lisää tällaisia haasteita, muuttamaan mun elämää ja näyttämään mun elämästä ja mun elämän parannuksia. Mun elämässä semmosia kääntöjä. Miten niitä nyt sanotaan, en tiedä. Joten, jos sä haluat nähdä näitä vaikeuksia, elämän haasteita, niin liity seuraan. Tilaa tää kanava. Laita se kello päälle. Voin ensimmäistä kertaa sanoa tän. Ja tää on mun unelma. Tää on mun unelma tehdä teille kontenttia tänne. Tällaista vaikeeta. Mä tuun jatkamaan tätä. Toinen video on jo tulossa. Kiitos, kun olit seurassa. 2 kuukautta kesti.